Pokemon Mayhem at McDonald's again. Tämä, I can't fucking wait this one. Otetaan tuolta vielä. Tollanen ja näin. Ei muuta. Pokemon has done it again, ladies and gentlemen. We have yet another Pokemon card situation on our hands. Oh, it actually did pop off. This is just the latest in a long series. Mä näin ton klipin. Mä olin jo silleen, että tää ei voi tehdä mun psyykille hyvää tämän videon näkeminen, mutta hei, tässä me ollaan. Ei muuta kuin menoksi. Series of events that I am calling the 2025 recession indicators. This past weekend, Pokemon collabed with McDonald's, and on the surface, that sounds like nothing new, right? They've been doing that since the early 2000s. But if there's one thing that adults are willing to fight and die for, is it their country? No. Is it their family? Maybe. Is it Pokemon cards? Absolutely. Brand new Pokemon. Siis, ja siis totta helvetissä. Mut siis mä en tiedä, mä jotenkin niinku ajattelin, että niinku Pokemon-kortit, että sillä niinku, että näitä on Suomessakin ollut kumminkin. Ja kyllä mäkin niissä on sillä lailla ihan innoissani, että mä olen kortteja saanut ja me ollaan kavereiden kanssa vaihdettu, että jokainen saa se koko setin täyteen. Mut holy fucking shit, voin kertoa, että niinku tää Japani meininki, niin tää menee niinku ihan omiin sfääreihin, että niinku tää on niinku, en mä tiedä, jos meillä on pieni katutappeluita, niin tää on niinku VV-meininkin niinku siellä. Cards were available exclusively at McDonald's for a limited time, and as you can imagine, that went over about as well as giving out free Labubu's on the playground. All right, so today we're gonna go over exactly what happened. We're gonna dive deep into the details and figure out what is going on with Pokemon cards in 2025, boys. It's getting ridiculous. But first, what's going on, guys? Cheers. McDonald's Pokemon card giveaway ends early amid restaurant chaos, scalping, and widespread food waste as fans buy dozens of Happy Meals only to dump uneaten burgers. Quote, "We sincerely apologize for not being able to meet the expectations of our customers." That was reported on by IGN. Here we've got PokeBeach saying, amid chaos, McDonald's Japan. Ja siis, eikö se kumminkin mentäisi siinä, että niinku, pitäisikö ihmisen kuitenkin pyytää vähän anteeksi, että hei, me oltiin vähän tyhmiä tämän Pokemon-hypeen kanssa, että me ollaan pahoillaan, ei niin päin, että niinku, et olisit, oho, hei, me nyt ehkä vähän, me meni vähän yli nyt tämän Pokemon-korttien kanssa, että ei tämmöisiä julkaista enää samalla tavalla. Japan sells out of Pokemon TCG promo cards in less than a day. Game Rant's reporting McDonald's issuing an apology to Pokemon fans. So what actually happened here? As you can tell, things did. Siis miettikää. Mä olen kerännyt koko lapsuuteni. Mä olen kerännyt lapsena kokoja, Pokemon-kortteja, postimerkkejä, etikettejä, you name it. Ja vanhemmallakin iällä keräilen kortteja, kyllä, Pokemon-kortteja, MTG-kortteja, figuureja. Mut niinku, mitä? In fact get just a teeny bit out of hand, okay? Now you're siis porukka on käynyt ostamassa. Saying, hey, Omniarch, what does Asmongold's living room have to do with this, right? No. Porukka on siis käynyt ostamassa noita Happy Mealejä, dumpannut ne ruuat jonnekin, kadulle, pöydille, ottanut ne boosterit ja lähtenyt vittuun sieltä. Ja siis, ja siis kun en mä tiedä, mä koen pientä häpeää siitä, että mä itse olen tällä hetkellä keräilijä. Milleniaali keräilijä. Pientä häpeää, kun tunnen tällä hetkellä. You can see this must be like a refrigerator right here in the top. And unless this individual has approximately 30 children in the house, I think they might have gone a little bit overboard, don't you think? So what did McDonald's... Ja edelleenkään ne lapset ei halua vittu miljoonaa Pokemon-korttia. Ne lapset on ihan tyytyväisiä, jos ne saa niinku 1-2 settiä. Todella onnellisia, se saa koko setin, että jokaista korttia yhden. Mut lasten takia ei tarvii hamstrata noin montaa Happy Meal-ateriaa, että saa Pokemon-kortteja. Ja nimenomaan siis toi vastata heittää ruokaa pois, oli sitten normita roska. Siis nimenomaan, siis toihan mua sylettää eniten. Siis toi, että niinku porukka heittää siis ton ruuan menemään. Niinku, siis...
and Pokemon get themselves into, McDonald's announced the early end of a Happy Meal Pokemon card promotion in Japan after the chain was swamped by fans buying up dozens of burgers just to extract the packs found within them with their greasy little grimy 30-year-old hands. Photos and videos of the ensuing chaos posted to social media show arguments among customers ignoring the chain's limit of 5 meals per person, countless untouched Happy Meals dumped by the side of the road, and police even being called when one purchaser discovers the cards have now run out, bro. Miettikää se puhelu. 112. Täältä on Pokemon-kortit loppu, jumalauta, apua! FBI! Siis ihan järkyttävää. Siis mitä hittoa? Ja siis, joo, siis edelleen, näitä kortteja on ollut Suomessakin, näitä niinku Mäkkäri Pokemon-kortteja, tosi paljon pienemmällä volyymilla, siis niinku sillain, niinku, että ei ole tuosta oma artstyle ollut niissä. Mut siis ihan oikeesti, porukka ostaa niinku koko Mäkkärin tyhjäksi Happy Mealeistä, ottaa boosterit, sitten sieltä tulee joku pikku penska varmaan niiden takana seuraavana jonossa, ja sillä sanoo, että hei sori, täällä ei enää yhtään Happy Mealia, kun toi 30 keskilihava mies otti kaiken, ja nyt se näkee dumppaa ne tonne kadulle noin ruuat, ja otti noin kortit vaan menemään, et niinku siis ihan, oh. Ja nimenomaan, maailmassa, jossa kumminkin tätä jotkut ihmiset oikeasti näkee nälkää eikä ole rahaa ostaa ruokaa, niin sitten meillä on nämä niin milleniaali-paskamahat, mitkä käy ostamassa Mäkkärin tyhjäksi, että ne saa pahvilappuja. Oh, this is the end of days. The rapture is ja coming. Sitten soittaa vielä poliisille! Of recession indicators, and clearly the recession is hitting all around the world because this was exclusively in Japan. Here in the United States, we got customers beating each other up at Costco for Pokemon cards or stealing Labubu packages off of each other's front porch. And boys, 5 meals per person is such a generous number. That's insane. If you pulled up with a minivan full of kids, they're still gonna let all of them get one, which is insane. So the fact that they anticipated 5 meals per customer and still sold out in a day is just bonkers, okay? Anytime. Kai nyt siellä on joku kaveri ollut siellä, että hei, mä tarjoan teille kaikille ruuat. Jokainen ottaa Happy Meali. Koko kaveriporukka ottaa 5 Happy Mealia, että se yksi saa ne vitun kortit sieltä. Ja siis, muista jotenkin ihan naurettavaa, että muistaaks porukka silloin joskus, kun Suomeen alkoi tulee Black Friday-juttuja? Ihan ensimmäisiä semmoisia kuin kunnon Black Fridayta. Ja silloin näytettiin kaikki videoita, kun Jenkeissä Black Fridays, kun porukka niinku ryntää sisälle ja laitataklaa toisiaan ja ensiapu ryntää hätiin ja mellakkapoliisit pitää porukkaa siellä paikalla, että ne ei revi niitä telkkarit toistensa niinku käsistä. Ja sitten kaikki oli vaan että ai vittu, noi jenkit on kyllä tyhmiä. Ei saatana, ne on kyllä tyhmiä, että ne niinku juoksentelee tuolla ja hakkaa toisiaan niinku telkkaritin takia. Niin nyt me tehdään tätä ympäri maapalloa pahvilappujen takia. Niinku mitä on menossa? Siis come on, ihan oikeesti. Et ei siinä. Mut joo, siis joo, Suomessa on pystynyt ostamaan lelu erikseen, mutta mä en tiedä miten se toimii. Miten olisi Pokemon-hommissa, mä en tiedä miten ne toimii. Mä en ole ostanut, niin mä en tiedä miten tää homma niinku rokkaa. That the police are involved with Pokemon cards, you know it's a topic that I'm gonna have to cover on the channel because it's just too ridiculous. McDonald's promotion began se on näköjään ihan normaali. Saturday, August 9th, and had been due to finish no one's gonna play me up. August 11th. But late on Saturday, McDonald's was forced to acknowledge it had already mostly sold out of the cards in less than 24 hours, meaning anyone without them already would now likely miss out. Quote, "Thank you for your continued patronage of McDonald's," the chain wrote in an official apology statement. "We would like to inform you that the distribution of..." Ja edelleen se, niinku, se on se mäkkäri, mikä tällä hetkellä niinku pyytelee kaikilta anteeksi. Millä vitun perusteella? Pokemon cards to customers who purchased Pokemon Happy Meals, which was scheduled for 3 days only from Saturday, August 9th to Monday, August 11th, which is a national holiday apparently in Japan, has ended at many stores due to higher than expected sales. We sincerely apologize for not being able to meet the expectations of our customers who were looking forward to the product due to the early end of distribution. Please refrain from contacting stores regarding stock availability. Now I know what you're thinking, Omniarch, how is it possible that the demand for this could be so high when Game Freak hasn't released a good Pokemon game since 2016? And the answer is... Ei sillä ole mitään väliä, kuinka paskoja ne Pokemon-pelit on.
Mikä nyt edes mun mielestä kun viimeisin Pokemon-peli, siis joo, siinä on tosi paljon ongelmia suorittamisen kanssa niin tollassa, siinä on paljon korjattavaa, mutta se on ihan sama. Sieltä tulee silti se uusi generaatio niitä Pokemoneja, sieltä tulee uusia Pokemoneja. Niin että se peli vähän floppaa, niin se ei poista sitä Pokemon-hypeä siitä. Siis se on silti uusi generaatio, aina uusi generaatio. They don't need to release a good game because the Pokemon fans will buy the slop that they put out regardless, even if it's covered in french fry grease, because that is just the level that these Pokemon fans have gotten to. And dare I say, Amen, Pokemon brother. fans and Disney fans in the year 2025, they're kind of the same thing. It's getting weird. We're entering weird territory, okay? And if Meat Canyon hasn't made a video about Pokemon card scalpers yet, I think it's about time, and I can't wait to see it. Dozens of posts on social media have expressed shock at the amount of food waste generated by fans during the promotion, as customers bought up dozens of Happy Meals just for their cards, and online listings for the packs began to appear with heavily inflated prices. Ja sitten se on nyt just tämä, että eihän varmastikaan suurin osa näistä, ketkä näitä kortteja on ostanut, siis eihän ne ehkä pitää itsellään sen 1-2 korttia, kun ne per kipale, mitä ne saa, mutta sittenhän ne myydään eteenpäin. Edelleen, se on Happy Meal, se on tarjottu lapsille. Niinku, lapset sais sen aterian ja sitten se hauskaan jonkun jutun siinä mukana. Niin ei, kun edelleen. Ja mä edelleen painotan tätä, että siis tämähän on nyt siis, tää on niin milleniaali paskaa kun ollaan voi, mutta siis ne vaan myy niitä kortteja eteenpäin. Ei ne ei osta niitä sen takia, että hän haluaa ne kaikki kortit itselleen. Ei, hän haluaa sitä varten, että hän haluaa myydä ne hyvään hintaan jonnekin ulkomaille, missä niitä ei ole myyty vielä. Niinku ching ching ja ei muuta kuin kuulkaa rahat kouraan ja ensi vuotta odotellaan, kun seuraavat kortit tulee, niin hän on taas siellä kuulkaa. Semmoinen jenkki jalkapallo, varustus päällä, valmiina taklaamaan lapsia kaiteeseen. First photos show discarded Happy Meals still stacked up in plastic bags, abandoned on the street, or left within the McDonald's restaurant they were bought in. Bro, look at this tweet. Let's translate this. Without taking any measures, with a rotten business spirit that just wants to sell no matter what, making many children cry and putting smiles on the faces of foreign resellers, McDonald's Happy Meal. This dude is pissed. And I bet you he was born in 92 right here. That's because he's got gray hair, you know. Mut siis toi ruuan määrä, siis toi on ihan järkyttävä. Ja siis toi menee kaikki niinku roskiin. Siis toi on ihan, siis mitä, mä en niinku jaksa ymmärtää. Mä niinku hävettää ihan siis se, että itse keräilen kortteja. Niinku, these are kind of my people, mutta ei sinne päinkään. Mut sit mä jotenkin hävettää se, että mä kuulun tähän ikäryhmään, ketkä on juuri näitä sekopäitä, ketkä tekee tätä. Ja sitten ennen kaikkea mä hävettää tällä hetkellä, että mä olen ihminen. Oho. Mua niinku hävettää ihan vaan se, että these are my fellow people here. Ihan vitun idioottimista toimintaa. Joo, tää oli Japanissa ja tosissaan tää oli niinku muutaman päivän rajoitettu myynti. Ja siis edelleen, porukka ei mene ostaa vasta ton ruoan takia. Toi ruoka heitetään roskiin, et ne saa niitä kortteja. Know what I mean? Look at this. They're just covering the tables. It is stacked, bro. Look at this. This must be like the DoorDash dude outside. Just got all this stuff, all this garbage stuff. They even got the drinks still here. At least take the drinks. You could open a pack while you're sipping. Jos ne on soittanut poliisin, niin olisiko ne voinut soittaa poliisit siis sen takia, että tää porukka roskaa täällä ja heittää niinku ruokaa menemään. Et olisiko se syy soittaa ne poliisit? Ei se, että ne kortit loppu kesken. No way. Yo, we got the abuelas over here just popping these open and throwing them in the back of the minivan. Look at this, dude. This guy looks like he already used ChatGPT to code him a new app that he can use to scalp these and figure out where it's still in stock. Look at this, dude. Yo, this is the... Totta. Siis sehän on ihan totta. Siis epätoivoisimmathan vielä käy nämä pussit uudestaan läpi ja katsoo, olisiko sinne jäänyt yksi boosteri vielä niinku huomaamatta. Siis sehän on ihan fakta. Nämä
bussit, mikä on jätetty kadulle, niin nämä tullaan vielä, ennen kuin rotat pääsee kiinni, niin ihmiset käy ainakin 2 tai 3 kertaa katsomassa, että olisiko se vielä yksi boosteri, mitä ei ole huomattu. This dude better have bodyguards. There's no way. This dude's getting tackled in a parking lot. This is crazy. Look at this, bro. Oh my god. I haven't seen this many McDonald's bags stacked on the floor since XQC showed off his streaming setup. We've got enough. Mä olin myös ihan täysin varma. Siis nämä ihmiset, ketkä tän on tehnyt, niin niille ei ole lapsia. Niille ei ole omia muksuja. Joo. Voisiko Happy Meal tehdä semmoisen niinku säännöksen, että varsinkin jossain tämmöisissä tilanteissa, että sä et saa sitä vittu Happy Mealia, ellei sulla on lasta mukana. Niinku alle 10-vuotiaille se on ok, mutta jos sulla on yli 10-vuotias muksu mukana, niin Happy Mealia ei enää tarjolla sulle. Luulen, että Loija kuitenkin ostaa monta kuin Happy Mealia sen takia, että niistä saa boostereita. Ei noi oo enää kenet vaan hulluja. No siis joo, siis tämähän on niinku aivan siis sekopäistä. Siis aivan niinku, eihän tässä mitään järkeä. Siis ei toi ole enää keräilyä. Toi on, no ensinnäkin just se, ne myydään eteenpäin. Siis toi nyt on vaan niinku ahneutta. Toi ei ole mitään muuta. Whoa, hey, what are you talking about? Who's talking about China, okay? Just the subtle racism here is wild. Come on, man. We really should boycott McDonald's. It's the fucking Chinese! Aha! Niin, ei se olekaan japanilaisten vika. Aivan. Onko se vähän niin kuin sama kuin Suomi-Ruotsin tilanne? Yen, which is about $7 okay? Which truthfully isn't that bad, but I'm pretty sure there's only a couple of cards in the pack, right? There's probably only like, what, 3 or 5 cards in a pack? Like, varmaan samanlaista, siis jos miettii Japanin boosterissa ja normi-Japanin boosterissakin. Normi-Japanin boosterissa on mun mielestä 5 korttia. Tuossa on saman verran tai vähemmän verrattuna sitten normiboosteriin, mitä Suomessakin 12. Onko se 10? En mä muista, mutta niin se on nykyään. These aren't actual full packs of cards to my knowledge. Every time that McDonald's has done these sort of promotions, typically there's only like 3 or 4 cards in the pack. So these aren't even full packs and they're selling for $7, bro. Look at this! Absolutely. Ja mitä se Happy Meal mahtaa maksaa? Mitä Happy Meal maksaa Suomessa? Absolute animals. Next time y'all talk about, oh, look at the New York City McDonald's is so trashy, like nah, bro, it's everywhere, okay? The United States doesn't hold a monopoly on trashy McDonald's, okay? They are everywhere as shown in the picture, okay? Keep this in mind. Now granted, this is after like a huge stampede of people and this is just a regular Tuesday in Times Square, but hey, it is what it is. According to Nintendo Soup, the following video shows customers arguing over McDonald's 5 Happy Meals per patron limit, and then a police officer responding to a report of an argumentative fan upset they had bought a large number of Happy... Miettikää sen poliisin päivää. Siellä on hikiset nörtit, kuinka tappelemassa Happy Mealista, ja sieltä kuinka tulee Mr. Officeri vähän puuttumaan tilanteeseen, että kun se on Pojat, on kyllä semmonen juttu, että se on 5 Happy Mealia, perkele. Meals only to find no cards were included because stock had already run out. Oh, I can't wait to see this. Pamppu heiluu. He steps in real quick like, bro, don't pop off over Pokemon cards. That'll make us look bad. 6,45 €, okei. Mutta ei nyt sulla mäkkäri-sivuilla. Mutta okei, mutta anyway. Mä väitän, että se ei se ainakaan enempää Japanissa maksa. Niinku, he kattaa se Happy Mealin hinnan kyllä ihan hyvin varmaan tuolla boosterihinnalla. Look at bro's face. He means business, boys. He is not backing down. Hän tekee elämänsä sijoitusta siellä mäkkärin tiskillä tällä hetkellä. Joku tulee alkoon päätä. Ketä nyt ei harmittaisi. Hei, hän on tekemässä puhdasta profittia täällä. Hän on tekemässä puhdasta profittia, kuka tässä näin. Se on kuka kassit tänne rahaa ja vähän ylimmässä ruokaa, mikä voi heittää helvettiin, mitä ei tarvitse ikinä syödä. Mutta tää on sijoitus.
Tää on ollut päivä, kun pörssimeklarit on lähtenyt Mäkkäriin ostelle, kuulkaa pahvilappusia ja myymään kalliilla eteenpäin. Into the parking lot, just jump him. What are you talking about? He's one dude. You got your boy with you. You can take him. Come on now. His other arm is filled too. What is happening? Yo, this is crazy. This is a grown man. How much you want to bet this ends up in the garbage? All this food is going right in the trash. You guys don't understand, okay? He needs to get all of these cards so he can resell them and get a new pair of Ultra Boosts because his are all scuffed up from getting into a fight at the local Costco for their most recent Pokemon card drop. Come on kyllä kattoi ruoka, mutta se on se raha, mitä hän saa noista. He said, get the fuck out of here, bitch. You greedy ass. Bro, you know if this was like Austin, Texas or Los Angeles, it would have popped off, bro. There would have been chairs getting thrown and shit. It would have turned into a whole gang war. Would have been trending on Twitter, shots fired over Pokemon cards. In all honesty, this was the most respectful argument over scalping Pokemon cards that I've ever seen. And that's how you know that this was a Japan exclusive event. Uh-oh, the cops are called, boys. Let's see what it says. Ja sieltä tulee kukaan paikallinen reinikäinen. Foreign reseller at McDonald's in Osaka is demanding a refund because they couldn't get the Pokemon card bonus with their Happy Meal. I don't know if they're trying to... Bro, can we stop with that? I don't understand, bro. They just go right in for the racism. They just sneaking it in there, right? If there's another... Satana kiinalaiset vittu meidän maasta, ne on meidän kortteja. Ette tuu ostaa meidän Pokemon-kortteja, ne on meille tarkoitettu. Hakikaa omat kämäiset korttinne Kiinassa. Helvetti. Just näin. Mut siis mä haluaisin nähdä siis koska let's face it, siis Suomessa kun näitä on ollut nyt 2 kappaletta, ainakin 2 nyt näitä mäkkärisettejä, niin ne artit ei ole mitään ihmeellisiä. Ne ei ole mitenkään kauhean erikoisin ne artit. Niin jos johonkin Eurooppaan tulisi tämmönen, että siellä on oikeesti tosi spessukortteja, todella spessukortteja, niin se on tehty oikein teomukaiset artit ja kaikki, niin mä haluaisin nähdä, mikä se meininki olisi Suomessa. Koska nythän tätä on helppo olla se, että joo, ei, vittu, ai saakeli näitä idiootteja, kattokaa nyt kun nää temmetään täällä menemään. Mutta jos Suomessa oikeesti olisi se, niin kuin, että ne olisi oikeesti tehty sillä Mäkkäri art-stylilla ne Pokemon-kortit, ja niitä myydäisi se 3 päivää, niin mä haluaisin nähdä, että mikä se meihemi olisi. They go right for the foreigners, right? I don't know. It sounds familiar. Wait a minute. Where have I heard this rhetoric before? Ulkomaalaiset tulee ja vie meidän kortit! Veisivest, naiset ja ruuat, mut vittu kortteihin ette koske! Just näin. Things are only done by the foreigners invading our country. Who's been saying that lately? I feel like I've heard that somewhere. Oh, I can't think of it, but man, they ought to start using that as propaganda. It's pretty effective, right? If you just tell people that it's the foreigners doing it, they seem to all rally behind that. That's kind of crazy. That type of propaganda works in all countries. It transcends language barriers. Ja siis meillähän on siis se, että siis ruottalaisilla ja virolaisilla ei olisi mitään asiaa suomalaisiin mäkkäreihin siinä kohtaa, kun Suomeen saataisiin omat artit. Ei mitään asiaa kuule. Jos kuulkaa jokainen ruottalainen ja virolainen, niin siis ei mitään asiaa tulla Suomeen. Me on suoraan siellä kuulkaa satamassa ja rajoilla odottamassa. Tänne ette tuu! Meidän kortit! It's nuts. Let's see this. Look at her face. She's like, so basically... Miettikää, kun hän on ostanut 50 Happy Mealia, ja sitten hänelle sanotaan, että meillä ei ole kortteja enempää. Mutta nämä annokset on kyllä tässä näin. Ja riotti päälle saman tien. Poliisi paikalla. Just näin, pelkkää ruokaa. Mä en tätä ruokaa halunnut. Siellä on lapsi. Siellä se lapsi on, kuulkaa. Odottelee sitä Happy Mealia ja Pokemon-kortteja. Tässä on niinku mahdollisuus, että niinku, meillä olisi tässä mahdollisuus saada niinku uusi generaatio Pokemon-harrastajia sitten, kun meistä milleniaalista aika jättää. Mutta eihän ne pääse tähän harrastukseen ikinä kiinni, kun me ollaan siellä tilaamassa 50 Happy Mealia, että me saadaan niitä kortteja. Ja sitten hän jää nuolle näppejää. Mut hei, saat sä ne Happy Mealit, mä otan ne kortit vaan sieltä, että kyllä sä lapsi parkaan ruokaa nyt saat sen tässä. Oh, we got some pictures
here too. It's basically just like in the United States, we would call these civil disagreement. That's all this is. If the cops come in the US, that means there's a man down. Okay, it's so crazy to see the absolute, just the huge difference between the USA and Japan here. Seuraava like if the same thing happened in the US and the cops showed up, it would have been a shootout. You know? Jos ei mitään muuta, niin siellä on tälläkin hetken jossain maailmassa lapset, jotka että okei, tässä Pokemonissa olisi ehkä jotain hauskaa. Tää voisi ehkä vähän kiinnostaa, mutta sitten näkee niinku tää meidän sukupolven tää käyttäytymisen tää fransassin ympärillä, niin ne on vaan silleen, että joo, ei, että kyllä mä keksin mun elämällä jotain muuta, että ei tää Pokemon, ei tää on vörtti, ei tää missään nimessä vörtti, en mä tähän lähde kyllä. Iska, sä olet niin boomer, kun sä fanit jotain vitu Pokemonia. But I know what everyone knows it. The article goes on to say this is by no means the first popular Pokemon card giveaway at McDonald's, but it appears to have been one of the most chaotic so far. On social media, onlookers Muksut ei halua yhtä hulluis kuin me. Niin, näinhän se on. Future, and limits of just one purchaser per customer to cut back on further scalping and waste. Here's the thing, right? How is it possible that everyone understands the absolute insane demand for Pokemon cards except for the Pokemon Company, right? Like, hello, you've been making Pokemon cards since the early 2000s and even before that when Wizards of the Coast was involved. Edelleen. Se ei ole sen firman vika, se on ne vitun ihmiset, mikä on se ongelma tässä näin. Siis ei kukaan aio... Siis ollaan nyt sillä, niin mietitään, että me ollaan siellä palaveripöydässä ja mietitään tätä tulevaa kampanjaa Mäkkärin kanssa. Niin siis, kenellä tulee mieleen, että hei, miettikää nyt, kun ne paskamahan milleniaalit tulee sinne, niin ilman lapsia pieruverkkareissa, koska ne ei missään ulkona muuten käy. Ja tulee ostamaan sen vähintään 60 Happy Mealia ja heittää ne ruuat menemään, että ne saa ne kortit. Siis eihän kukaan tervejärkinen ihminen edes mieti tällaista skenaariota. Ja sitten kun ne ei saa niitä vitun kortteja, niin sitten soittaa vielä poliisit paikalle. Ei kukaan ajattele tällaisia asioita. Ei tarvitse ajatella. Tai näköjään tarvitsee, mutta niinku... Right? Like, Pokemon cards are not a new thing. The demand for Pokemon cards are not a new thing. So how is it in the year 2025, you're still having trouble figuring out, like, how many of these should we manufacture? Like, boys, are you kidding me? Every 2 months, there's a new thing popping up like this where adults are beating the shit out of each other in Pokemon cards. Now, in the case of Japan, it looks like they just have some civil disagreements, and that's pretty much it. But, like, if they had done this in the United States for one weekend only, you can bet there would have been smashed windows. Someone would have got trampled like it's a Travis Scott Astro World concert reunion or something like that. So it blows my mind that, like, just print more of them. It's not like you're manufacturing computer chips here, all right? You're not NVIDIA. It's not hard for you to do this. It's literally niin. Ei se... cardboard in plastic. Just print the cardboard and put it in the plastic little sleeve here, okay? Like, what is going on here? Why is this a thing? Mut kun ei se auta. Kun ei sillä ole mitään väliä. Koska porukka haavassa niitä kortteja joka tapauksessa. Niiden jälleenmyyntiarvo on paljon pienempi vaan siinä kohtaa sitten, kun ne loppuu kesken, koska ei ole painettu enemmän. Mutta porukka hamstraa niitä ihan yhtä lailla. Ja edelleen, se ruokahävikki, siis se tonneittain ruokaa lentää vaan roskiin, kun porukka ei syö niitä. Niin siis ei tossa ole järkeä. Silleen, että jos ei tuo kosta, niin mitä niille sadoille tuotteille kävisi niinpä. No niin, siis niin. Ei yrityksellä tule miettiä, että Pokemon-kortteja tulee ostaa asiakkaita, jotka ostaa 50 Happy Mealia per pää. Ei se todella kannata järkevää. Siis nimenomaan. Toi on täysin hullua. Ei kukaan ajattele, että järkevä ihminen tekisi näin. Ja muistakaa syyttää kiinalaisia. Kiinassa siis tässä on se ongelma. Ei japanilaiset, missä nämä kortit on myyty, vaan ne saatanan kiinalaiset. Only thing that I can think of is that they are manufacturing scarcity intentionally. That is the only logical conclusion that I can come to, because everybody and their mother knows that when Pokemon cards come out as a limited time thing, no matter where it is, there's gonna be 35-year-olds with back knee who just have nothing better to do but to wait online. I would know. I'm 30. Amen. 30. I've got, well, I don't have back knee right now, but like, who knows? By the Meillä end of the week, on aikaa jonotella. The Pikachu going for the McDonald's. Mut siis onhan toi, edelleen, mä haluaisin nähdä
jos tää olisi Suomessa, ja me saatais tämmöstä arttia, niin mä haluaisin nähdä, että mikä se reaktio olisi. Menisikö porukka ihan sekaisin noista? Olisiko se niinku aivan niinku, siis rauhalliset suomalaiset yhtäkkiä hakkaamassa toisia mäkkäriä autokaistalla ja sisällä ja ulkona ja keittiössä ja makuuhuoneessa ja no niin. Mut siis, mä haluaisin nähdä, tai edes jossain niinku Euroopassa, mä haluaisin nähdä niinku, että mikä se reaktio on. Mutta kun ei tänne tuu tollasia artteja. Nää on just tämmösen pelkkää Aasia-markkinahommaa. That's mad. Mut siis onhan toi hieno. Onhan toi hieno toi Pikachu. Ei siitä. Apparently it also came with toys. This entire time people have been talking about the cards and arguing about it, but along with the special toys, which include Mega Charizard X, Lucario, and every Gen 1 starter Pokemon, McDonald's is running an even shorter campaign expected to run, which lets them get lelujakin mukana vielä. See the toys. I feel like the toys are probably sick. So these are the cards themselves, folks. These are the cards that the Japanese citizens are fighting each other over. This dude just said, fuck it, I'll make my own. He's like, I'm not getting into a fist fight for it. I'm gonna just draw it myself. Honestly, it's kind of charming. It's kind of cute that he just drew it himself. It is good enough. Fucking close champ. enough. This one's one of one at least. You know what I mean? Champ. I mean, in the world of paskat tästä, minä pidän itse. On silläkin joskus arvoa vielä. Pokemon, that's even rarer. In fact, it's even more rare. So this dude's got a one of one. He actually low-key just won. Look at this dude. Oh, it actually did pop off. Oh, it actually did pop off. Oh, he hit him with the knee. Oh, he hit him with the knee. Bro is trained. Bro is trained. He's got his boy. His boy comes in. He tags in his boy. Oh, brother. Oh, brother. Oh, they're still going at it. What is this, Detroit, Michigan? Holy shit, dude. Yo. Oh! Mä niin syvästi tällä hetkellä toivon, että siis tämä kohtaus on vaan nyt otettu pois kontekstista ja tää ei liity niin kortteihin millään tavalla. Koska se, että jos sieltä oikeesti vedetään niinku polvi edellä toista naamaa pahvilappujen takia, niin ei muuta kuin mä en tiedä mitä tää ihmiskunta kaipaa, että et tästä niinku toivotaan. En mä tiedä, en mä tiedä. Rutto. Oisko Rutto uudestaan? Jotain vastaavaa, en mä tiedä. Pientä harvennusta eikä en mä tiedä. That knee right there. That knee went crazy. I'm gonna be real. This dude's probably like 10 years younger than the old man that he's getting into. Mä toivon, että tää video liittyy johonkin muuhun kuin tohon mäkkäriin. Mä koko sydämestäni toivon. Okay, now we can officially say that we do not have a monopoly on fist fights at fast food restaurants in the United States. It is more common here, okay, but it does. Miettikää se tilanne, kun siellä ollaan kuulkaa torikiskalla ja siellä porukka vetää kuulkaa aivan ympäri päissään kuulkaa sitä nyrkkitappelun kuulkaa ennen kuin ne saa ne makkaraperunat ja samaan aikaan tori toisella puolella keski-ikäiset nörtit painii menemään Pokemon-korttien takia. Samaan aikaan kun ne pulsut tappelee siellä grillien huuteen nörtille. Vittu nörtit! Ei juman kautta. Occur in other places like Japan. Oh man, this was October of 2024. Damn it. All right, here's the statement from McDonald's here. Happy Meal Pokemon card distribution ends. Thank you for your continued patronage of McDonald's. We would like to inform you that the distribution of Pokemon cards to customers who purchased Happy Meals Pokemon, which was scheduled for 3 days only from Saturday to Monday, has ended at many stores due to higher than expected demand. We sincerely apologize for not being able to meet the expectations of our customers who are looking forward to the product due to the early end of distribution. This is the thing. How did you not expect it, bro? How does everyone know the demand of Pokemon cards except for these giant corporations? You have the data. What do you mean? Just look it up on the internet. You'll know. That's why I'm saying it's gotta be artificial. Vaikka tämän videon niinku tää lähtökohta on siis se, että minkä takia Game Freak ei tee niitä kortteja tarpeeksi. Edelleen se ei ole mun mielestä se ongelma, vaan ne ihmiset on se. Mä olen nyt rikkinä levy, mutta se on nyt se ongelma. Fucking humans. It's got to be an artificial manufactured supply constraint because they must want this to happen so it goes viral.
Tää saattaa jopa olla niitä viikonloppuja, että siellä on jälleen kerran jossain avaruudessa joku älykkäämpi elämänmuoto katsellut meitä kulkaa jollain kiikarilla ja ollut se, että hei, olisiko nyt aika kulkaa ottaa yhteys ihmiskuntaan. Nyt on maa tarpeeksi kypsä, että me voidaan ottaa heihin yhteyttä. Sitten on katsonut tätä menoa, kun porukka tappelee näitä kortteja ja sitten on ollut se, että joo ei, kyllä me pari tuhatta vuotta vielä odotellaan, että ei olla vielä lähelläkään siinä kohtaa, että ei. People get their ass beat and then people like me make videos about it, so that way it gets even bigger. But I'm just gonna say this, the next time that someone says that ending world hunger is too hard, it's too difficult, who's gonna pay for it, okay? The answer's Pokemon fans. They'll pay for it as long as you include a free pack of cards. If the organizers of Feeding America are watching this video, listen closely, okay? For every $10 donation that somebody makes to your charity, you should give them a pack of Pokemon cards. Toi olisi nerokas. Siis oikeesti, siis tää lähdetään tähän loppuun saman tien. Lahjoita 10 €, saat Pokemon boosterin. Ja voin kertoa, kuulkaa, että siellä on verottaja ihmeessä, kun rupeaa katselemaan, että hetken, eikö täällä ole voittoa tavoittelematon yritys? And next thing you know, after about 4 or 5 days, me saada tätä rahaa kulumaan mihinkään! All right, we're good. And the truth is, the problem isn't even the food. We've got plenty of food. This is in Japan, obviously, but like this, you've seen this in the US as well. There's plenty of food to go around. People are just throwing in the garbage because they don't give a fuck about that. Meanwhile, there's people and kids starving in other places of the same exact country, maybe even the same exact city. Like this is, if you're a homeless dude in Kyoto this past weekend, you were lit because you got so much free McDonald's. Like that, it's just crazy to me that the disparity in wealth is just, it's reached such a fever pitch. Like we have an abundance of food. There is no problems with the amount of food we have. It's just that we're just not giving it to the people that are hungry. It's just straight up not happening. Like we just, hey, sorry, like we don't give a fuck about you basically. Anyway, never let anyone tell you that we can't solve world hunger. Joo, ei siis tää on oikeastaan ihan uskomatonta ja siis Herra Jumala, ihmiset, jos keräilette ihan mitä vaan, niin olkaa nyt edes jossain määrin niin kuin kohtuullisia. Ja ei sitä päivää odotellessa, että tämmönen eksklusiivinen artstyle tulee johonkin Suomen mäkkäreihin, niin katsotaan. Mä olen kameran kanssa valmiina siellä ovella.